juniorissa nostetaan riimat nyt maksikorkeuteen. Ja tässä epävirallisesti kerrotaan, että ykköseksi tuli Medeisä ja 2 ja kolmanneksi Parson Lotta. Äsken kuultua siis matsit kehiin. Kaikki nimiset koulutukset ei kuulunut kun sijoituksen nimiä. Ei riahu. Otetaanko uudelleen? Hetken vähän toimittelen tätä. Kokeillaanpa nyt. Eli Suomen mestariksi epävirallisesti Veeti ja Vilja-Veera Järvinen. Kakkoseksi Cavalier Kingshouses Danieli Eos ja Senni Kauppinen. Ja kolmanneksi Parson Lotta ja Julia Ketola. Nämä siis epävirallisia tietoja. Ja Kreisen aika 49-93 ei virheitä. Ja Japanin pystykorvaan Ruusu Mirja Kokkonen hukkaputkesta radalla. Vuonna 2420. 2421 Iines, 22 Pampula ja 23 Raimo valmistautuu. Ja Ruusulle hyvin. Ja jatketaan täällä junioriluokissa Matti Koirilla. Ja aloittamaan tulee Suomen Lapin Terveira ja Saula Vornanen valmistautuvat.